Tervehdys, se olisi sitten perjantai ja 13. päivä, mikä voisikaan mennä pieleen. Tämä noin niin kuin tiedoksi niille, jotka ihmettelivät, että miksi Suomen piti kiirehtiä jo torstaina Snellmanin päivänä, tai Suomen johdon kiirehtiä ilmaisemaan oma kantansa NATO-jäsenyyteen. No tosiasiassaan siinä taisi käydä niin, että kun Britannian pääministeri Boris Johnson vieraili keskiviikkoiltana Suomessa ja Suomi allekirjoitti Britannian kanssa YYA-sopimuksen, niin mitäpä siinä sitten enää odottelemaan, ei muuta kuin oma NATO-kanta julki, kun on niin sanotusti turvatakuita plakkarissa. Nyt tietysti sopii toivoa, että ettei joku IRAan sirpaleryhmä, niitähän riittää, ala ryttyilemään korpisoturille. Siinä nimittäin on molemmin puolinen se avunantovelvoite. Nyt kun Suomi on melkein korvista raahaamassa Ruotsinkin mukanaan sinne NATOon, on lievästi kummallista, että täällä yhtäkkiä kysellään ja ollaan huolissaan siitä, että siinä olisi jotain ongelmaa, että Ruotsi ehkä kenties ehtii lähettää sen hakemuksen 3 minuuttia ennen Suomea. Mitäs väliä sillä nyt on, yhtä aikaa ne sinne kuitenkin hyväksytään, lähti se humaka perille menemään ihan milloin tahansa. Ruotsi joka tapauksessa suomettuu nyt sitä tahtia, että Expressen lehtikin kirjoittaa jo pääkirjoituksia suomeksi. Tässä Suomen kannanilmaisun jälkeen kiitos isoveli luki Expressenin pääkirjoituksen otsikossa. Ja sitä täällä ihmetellään tietysti myös, mitä Venäjä oikein tähän kaikkeen sanoo. No, mitä siihen voi muuta sanoa kuin, että peilisalissa on vielä tilaa. Julkisen alan työkiista on nyt sen verran sekavassa vaiheessa, että itse Karl Marx pyörii haudassaan Highgatein hautausmaalla Lontoossa. Nimittäin Marxilla on ollut lieviä vaikeuksia ymmärtää sitä, miten hoitajapula poistuisi palkan korotuksilla. Marxin käsityksen mukaan nimittäin työvoiman tarjonnan lisääminen pikemminkin kuristaisi palkkoja. Mene ja tiedä. Jääkiekko palaa kotiin, siis Tampereelle, ja nyt tietysti on jännittävää nähdä, pystyisivätkö Leijonat ensimmäistä kertaa jääkiekkoilumme historiassa nappaamaan kotikisoista mitalin. Onneksi Tampereella ei ole sellaisia yöelämän houkutuksia kuin Helsingissä on aiempina vuosina ja kertoina kenties ollut. Ja euroviisut, nehän menevät vallan mallikkaasti, nimittäin siellähän on turvatakuut voimissaan. Ukraina tietysti voittaa, mutta myös Suomi ja Ruotsi saateltiin turvatakuiden voimin finaaliin, joten euroviisuista voi odottaa pirteää mitallikolmikkoa Ukraina, Suomi ja Ruotsi. Kakkosen ja kolmosen paikkaa vielä ehkä vähän arvotaan.